Joo, saimme mekkiä kuun kanssa linnun. Niin me akuun kanssakin onnistuin. Tuli mä hakkeen kameraa pois. Ei ole minuun, mutta talvi on tulossa, niin sitten samalla otin akuun matkaan. Ensimmäisiä lumia hiutalheita tipuuttelee. Pakkasta kyllä 7 aamulla. En oikein tuule mistään. Pystytuuli. Jaa. Täällä on näkynyt kovasti riistaa. Jäniksiä on vipeltänyt. Pyytä on hyppinyt. Jotakin mettälintuja. En tiedä mitään mettälintuja, kun en ole nähnyt, mutta pöristelyjä. Aika paljon on ollut kaiken näköistä liikettä. Pikku haukunpätkiä on ollut ja sen semmoista, mutta ei sillä lailla mitenkään hienoja haukkuja, mutta ei ole kyllä akulla oikein tänään syksynä muutenkaan tuo homma toiminut. Se on toiminut vähän kehnonlaisesti. Näitä oli useampi, mutta yhden me sain sitten. 17 sella taas kerran. Olemme ampunut tänä vuonna 2 ohi lintua vai 3. Tällä tai ammuin ehkä yksi hajosi yhtä teiltä ohi. Vai 2. Sitten yhden hirven vasikan sain ammuttua nerolle. Yhtä sonnia ammuin ohi ja helvetin hyvältä paikalta. Teerikytiksellä ammuin 223:lla ohi. Ja mukaan niin hyvällä hollilla oli. On perkele nytten. Tänä syksynä on paukutettu ohi 10 vuoden eestä. Aku on jossakin tuolla hakemassa tuota jotakin lintua. Aika pikku rääpiskö tämä kyllä on. Oli niitä siinä useampi. Useampi poiku oli vielä kasassa. Tuommoisessa rääsiköissä ne on vielä. Tämä ei tiedä onko nämä aina, mutta mettoja nyt ei ole kuin muutama nähty. Tämä mettohomma kattella. Ne on varmaan sekin ylempänä, mutta täällä oli ainakin vielä tuossa kivipiirassa niin jotakin mustikan väriä, mustikkaa tai jotakin. Niin. Siistäkin vielä marjojakin kaivovat esille. Teikkään ne kohta lähde hakoomaan, ainakin ennen on. Eipä tämän kummempaa, näihin kuviin ja tunnelmiin. Selvä hei.